kukaan ei tullut minun valmistujaisiin. Yhtään tuttua kasvoa ei näkynyt yleisössä. Nimeni kaikui kaiuttimista, mutta perheelle varattu rivi pysyi tyhjänä. Auringon valo heijastui kylmistä metallisista istuimista. Hymyilin silti valokuvaa varten ja teeskentelin, ettei se satuttanut. 3 päivää myöhemmin sain äidiltäni tekstiviestin. Tarvitsen $200 sisaresi 16-vuotis syntymäpäiville. Ei onnitteluja, vain vaatimus. Joten lähetin $1 ja onnittelut. Sitten vaihdoin lukot. Ensimmäistä kertaa asuntoni oli hiljainen, mutta ei kauan. Valmistujaispäiväni piti olla päivä, jolloin tunsin vihdoin olevani näkyvä. Stadion kimalteli toukokuun auringon valossa, merivoimien sinisten pukujen ja ylpeiden perheiden heiluttaessa puhelimia ilmassa. Kun nimeni Camilla Elaine Reed, data-analyysin maisteri, kaikui, katsoin instinktiivisesti eturivejä. Perheelle varattu osio tuijotti minua takaisin, tyhjänä ja metallisena valossa, ei edes varjoa siellä, missä vanhempieni olisi pitänyt olla. Pakotin itseni hymyilemään valokuvaa varten, pitäen diplomiani hieman liian tiukasti, posket kipeinä teeskentelystä. Ympärilläni nauru kukoisti kuin konfetti. Opiskelijat suutelivat vanhempiaan. Ystävät itkivät kukkakimppujen ääressä. Seisoin yksin vieraan perheen vieressä, joka otti valokuvia, ja hymyni kutistui kameran napsahtaessa. Jälkeenpäin viivyin pihalla, selailemassa puhelinta vain näyttääkseni kiireiseltä. Ruby, luokkatoveriini, löysi minut ja kiljahti, sinä teit sen. Hänen vanhempansa ottivat valokuvia meistä yhdessä, säteilevinä. Hän kääntyi ja katseli väkijoukkoa. Missä perheesi on, ovatko he myöhässä? Valehtelin. Valehteleminen oli helppoa, vuosien harjoittelun tulos. Kun saavuin parkkipaikalle, taivas oli muuttumassa kultaiseksi. Ilmapallot leijuivat autojen kattojen yläpuolella. Lapset huusivat ja autot tööttäsivät. Istuin kolhiintuneessa Civicissani ja katselin kaikkea ratin takaa. Hetken ajan kuvittelin heidän kävelevän minua kohti. Äiti heiluttaen averyä kimaltelevissa lenkkareissaan, isä kukkakimppu kädessään. Sitten näkyi katosi moottorien käynnistymisen äänen alle. Totuus on, että minun ei olisi pitänyt olla yllättynyt. Vanhempani olivat jättäneet tulematta myös yliopistosta valmistumiseeni. Silloin äiti sanoi, että Averylla oli tentit. Isä ei edes soittanut. Aina oli jokin syy, aina jokin pienempi, kiiltävämpi prioriteetti. Olin viettänyt teini-ikäni yrittäen ansaita rakkautta kuin se olisi ollut stipendi, tekemällä 2 työtä, lähettämällä rahaa kotiin, suostumalla jokaiseen pyyntöön. Kun olin 16, pukeuduin aamunkoitteessa ruskeaan Starbucks-esiliinaan ja tarjoilin karamellimakkiaatoa lakimiehille ja sairaanhoitajille. Äiti lähetti tekstiviestejä. Kiitos kulta, Avery tarvitsee pianotunteja. Tai, hänellä on vähän ylimääräinen retki. Okei. Ensimmäisen kerran, kun hän sanoi, olet ylpeytemme, uskoin häntä. Luulin, että rakkaus kuulosti arvostukselta. Nyt tiedän, että se kuulosti velvollisuudelta. Kun pääsin jatko-opintoihin, sanoin itselleni, että tämä tutkinto muuttaisi kaiken. Että jos saavuttaisin tarpeeksi, ehkä hän näkisi minut ei varasuunnitelmana, ei tyttärenä naamioituna vakaana tulonlähteenä, vaan tasa-arvoisena. En tiennyt silloin, että jopa menestys voitaisiin vääristää toiseksi syyksi ottaa. 3 päivää valmistujaisseremonian jälkeen, kun lakki ja kaapu roikkuivat vielä ovella, tuo viesti ilmestyi puhelimeeni. Tarvitsetko $200 sisaresi 16-vuotis syntymäpäiville? Ei onnitteluja, ei uteliaisuutta siitä, miten seremonia sujui. Vain numerot, määräaika samassa hiljaisessa odotuksessa. Tuijotin tekstiviestiä pitkään, ja siinä hetkessä jotain sisälläni, jotain pientä, väsynyttä ja pitkään sivuutettua nousi vihdoin esiin. Tuijotin viestiä niin kauan, että puhelin himmeni ja lukittui. $200. Tarkka summa oli siellä kuin käsky, ei pyyntö. Minun olisi pitänyt olla jo tunnoton. Vuosien ajan raha oli ollut perheeni käyttämä kieli rakkauden sijaan, mutta sinä päivänä se ei liukunut minusta pois kuten ennen. Ehkä se johtui valmistumisen jälkeisestä hiljaisuudesta, kaikista niistä taputuksista, jotka eivät olleet minulle. Ehkä se johtui vain siitä, että minulta oli vihdoin loppunut syyt jatkaa sellaisen rakkauden ostamista, jota ei ollut koskaan ollutkaan. Avasin pankkisovellukseni, näin säästöni, vajaat $30, ja tunsin jotain kovettuvan sisälläni. Kirjoitin $1, lisäsin viestin, onnittelut, ja painoin lähetä. Istuin pitkän minuutin ajan paikallani, sana lähetetty loistamassa ruudulla. Sitten avasin etuoven vieressä olevan laatikon, otin esiin varavain, jonka äitini oli vaatinut pitämään hätätapauksia varten, ja heitin sen roskiin. Sinä iltana soitin lukkosepälle.
Hän saapui tunnin kuluttua, vanhempi mies, jolla oli pehmeä ääni ja työkalut, jotka kilisivät kuin tuulikellot, kun hän työskenteli. Uusi lukko napsahtaa paikalleen, vankka ja lopullinen. Kun hän lähti, seisoin hetken oviaukossa, hengittäen öljyn ja metallin heikkoa tuoksua. Se oli ensimmäinen raja, jonka olin koskaan rakentanut elämässäni. Seuraavana päivänä auringonvalo täytti pienen asuntoni. Keitin kahvia, katselin höyryn kiertelevän ja ensimmäistä kertaa en säpsähtänyt hiljaisuudesta. Se oli minun. Kukaan ei voinut tulla sisään. Kukaan ei voinut pyytää mitään. Rauhallisuudella oli ääni. Näin oli, kunnes koputus alkoi. Vakaa, rytminen, sinnikäs. Jähmetyin. Se ei ollut vuokraisäntäni rouva Patel. Hän soitti aina ensin. Kun katsoin oviaukosta, 2 univormua täytti käytävän. Denverin poliisi, sanoi toinen rauhallisesti ja ammattimaisesti. Neiti Reed, avasin oven, sydän hakaten. Kyllä. Pitempi poliisi, 30-vuotias musta mies, näytti virkamerkkinsä. Saimme puhelun äidiltäsi. Hän sanoi, että olet käyttäytynyt oudosti, vaihtanut lukkoja, et ole vastannut puheluihin ja että hän on huolissaan, että saattaisit vahingoittaa itseäsi. Melkein nauroin, en siksi, että se olisi ollut hauskaa, vaan siksi, että se oli niin absurdi, että se oli traagista. Hän teki hiljaa, mitä pyysin. Hänen katseensa pehmeni. Meidän on vain varmistettava, että olet kunnossa. Voimmeko tulla sisään? Päästin heidät sisään. Asunto oli siisti. Kahvikuppi pöydällä, avoin kannettava tietokone, jossa oli projektini näytöllä, ja seinällä kehystetty tutkintotodistus. Viittasin ympärilleni. Näytänkö teistä epävakaalta? Poliisin suupielet vääntyivät melkein hymyyn. Ei lähellekään, rouva. Hän esitti muutaman kysymyksen työstä, stressistä ja perheestä. Vastasin rehellisesti. Olen juuri valmistunut yliopistosta. Haen töitä, ei terveysongelmia, vain rajoja. Hän nyökkäsi. Teemme raportin, että ei ole syytä huoleen, mutta jos äitisi soittaa uudelleen, voit viitata tähän käyntiin. He kääntyivät lähteäkseen, ja juuri ennen ulos astumistaan hän lisäsi. Joskus kun ihmiset alkavat puolustaa itseään, muut panikoivat. Se tapahtuu useammin kuin luuletkaan. Kun ovi sulkeutui, nojauduin sitä vasten, vapisten, en pelosta, vaan raivosta. Äitini ei ollut vain ylittänyt rajaa, hän oli julistanut sodan. Sinä iltana istuin sohvalla. Poliisin raportti oli vielä tuoreena sähköpostissani. Muistelin vuosien manipulointia, miten hän oli syyllistänyt minut lähettämään rahaa. Miten hän oli sanonut, että perhe auttaa perhettä, aina kun epäröin. Kyse oli aina ollut hallinnasta, ei välittämisestä. En vielä tiennyt, mitä hän oli tehnyt. Tiesin vain, että jos hän oli valmis käyttämään poliisia nöyryyttääkseen minua, seuraavalle ei ollut rajoja. Hiljaisuus asunnossani ei tuntunut enää rauhalliselta. Se tuntui myrskyn edeltävältä tauolta, ja olin kyllästynyt odottamaan iskua. Seuraavana aamuna heräsin ennen auringon nousua. Kaupunki oli vielä hiljainen pehmeän sumun alla. Puhelimeni makasi kuvapuoli alaspäin pöydällä poliisiraportin vieressä. En ollut kuullut äidistäni sen jälkeen, kun hän oli lähettänyt poliisit ovelleni, mutta tiesin, että hänen hiljaisuutensa ei ollut rauhaa, vaan strategiaa. Keitin kahvia ja avasin kannettavan tietokoneeni aikomuksena uppoutua työhakemuksiin. Sen sijaan avasin pankkisovellukseni. Vatsaani kouristi. 2 uutta luottotietokyselyä vilkkui minua kohti. Capital One ja Discover. Molemmat tuoreita, molemmat tuntemattomia. Rintani kiristyi. En ollut hakenut uusia kortteja. Klikkasin luottotietojani. 2 tiliä oli avattu minun nimissäni. Minun sosiaaliturvatunnuksellani, minun osoitteellani, mutta ei tällä osoitteella. Vanhempieni talossa, Littletonissa. Jähmetyin. Saldo oli jo nousemassa. Tuhansia oli käytetty. Sitten näin tapahtumat. Cherry Creek Events, Denver DJ Agency, Glam Studio. Äitini tekstiviesti tuli mieleeni kuin salama. Tarvitsen $200 sisaresi 16-vuotissyntymäpäiville. Se ei ollut pyyntö. Se oli ansa. Soitin tiliotteessa olevaan numeroon. Ääneni tärisi, mutta oli vakaa. Tässä on Camilla Reed. Haluan ilmoittaa identiteettivarkaudesta. Nainen puhelimessa tarkisti tietoni, pysähtyi ja sanoi. Tämä tili avattiin henkilökohtaisesti Littletonin konttorissamme viime kuussa. Yhteisluotonottaja Linda M. Reed. Hetken ajan kaikki oli hiljaista. Jääkaapin humina, kellon tikitys, jopa hengitykseni. Rouva, hän jatkoi varovasti. Merkitsemme tämän petostutkintaan. Saatte lomakkeet täytettäväksi 24 tunnin kuluessa. Kun puhelu päättyi, istuin tuijottaen näyttöä. Kaikki oli siellä.
Äitini allekirjoitus, hänen puhelinnumeronsa, hänen osoitteensa. Hän ei ollut käyttänyt minua vain rahan saamiseksi. Hän oli muuttunut minuksi saadakseen sitä. Avasin äänitallentimen. Coloradossa yhden osapuolen suostumus tarkoitti, että voisin laillisesti tallentaa seuraavan puhelumme. Soitin hänen numeronsa. Hän vastasi 3 soittoäänen jälkeen. Hänen äänensä oli terävä. No, sinä olet elossa. Äiti, sanoin tasaisella äänellä. Löysin 2 luottokorttia minun nimelläni. Molemmissa oli sinun osoitteesi. Haluatko selittää sen? Hän nauroi onttoon, harjoiteltuun ääneen. Oh, että autoin sinua rakentamaan luottotietoja. Sinun pitäisi olla kiitollinen ja maksaa Averyn 16-vuotissyntymäpäiväjuhlat. Älä dramatisoi. Se on perheen rahaa. Sinun on meidän. Ei, sanoin pehmeästi. Minun on minun ja sinun on tutkittavana. Linjalla oli heti raskas hiljaisuus. Sitten kuului hänen nopea hengähdys. Et uskalla, tein sen jo. Lopetin puhelun, tallensin nauhoituksen ja nimesin sen rajoiksi. 17. toukokuuta 2025. Ulkona aamun valo valui lattialle, osuen diplomin reunoihin ja oven uuteen lukkoon. 2 todistetta siitä, että olin ansainnut kaiken itse. Ja nyt, vihdoin, suojelin sitä. Ensimmäistä kertaa hiljaisuus asunnossani tuntui voimakkaalta. Se ei ollut enää tauko ennen myrskyä. Se oli myrsky, ja minä olin vihdoin se, joka piti ukkosta hallussaan. Tapasin heidät Highlands Ranchin ruokasalissa, neutraalilla maaperällä, puolivälissä heidän talonsa ja minun rauhani välillä. Se oli sellainen paikka, jossa oli halkeillut nahkaiset penkit ja kahvi, joka ei koskaan maistunut tuoreelta, mutta se oli täydellinen siihen, mitä tarvitsin. Julkista hiljaisuutta ja paikkaa, jossa oli mahdotonta huutaa. He saapuivat 15 minuuttia myöhässä. Äitini saapui ensimmäisenä kukallisessa mekossa ja aurinkolaseissa, jotka olivat kuin harniska. Isäni tuli perässä, pienempi kuin muistin. Avery seurasi puhelin kädessä, peukalot lentäen. Kultainen lapsi ei koskaan nostanut katsettaan. Camila, äiti sanoi terävästi ja liukui penkille minua vastapäätä. Sait meidät ajamaan tänne asti syömään. Emme syö, sanoin. Ääneni yllätti minut, se oli vakaa ja kylmä. Me puhumme. Tarjoilija tuli, kaatoi kahvia ja katosi. Liuutin ruskean kansion pöydän yli. 2 luottokorttia avattu minun nimelläni. Capital One ja Discover. Molemmat sidottu osoitteeseesi. Molemmat käytetty Averyn 16-vuotissyntymäpäivillä. Äidin hymy tuskin värähti. Voi kulta, tein sen sinun vuoksesi. Tarvitset luottotietoja. Autoin sinua. Auto itko. Sanoin hiljaa. Väärennät allekirjoitukseni. Hän heilutti kättään ylenkatseisesti. Älä tee tästä dramaattista. Olemme perhettä. Olet aina ollut niin kiittämätön. Luuletko, että maailma ei tiedä, kuka maksoi koulutuksesi? Nauroin terävästi, mikä sai kaikki ravintolassa olevat kääntämään päätään. Tarkoitatko minua? Maksoin sen jokaisella sekillä, jokaisella tuplavuorolla, jokaisella lainalla, jonka käskit minun ottaa, kun käytit minun opintorahani Averyn prom-mekkoon. Avery huokaisi. Taas se alkaa. Käännyin häntä kohti. Se hopeinen mekko, jonka pidit juhlissasi. Tanssit siinä kortilla, joka oli avattu minun nimissäni. Nauti huomiosta. Hänen katseensa harhautui pois. Äiti sanoi, että suostuit siihen. Äidin ääni leikkasi läpi. Riittää. Älä puhu siskollesi tuolla tavalla. En varastanut sinulta, Camila. Lainasin perheelle. Käytit minun henkilöllisyyttäni, sanoin nyt hiljaisemmin. Soitit poliisit, koska vaihdoin lukot. Yritit maalata minut epävakaaksi, jotta voisit pitää minut hallinnassasi. Se loppuu tänään. Isä puhui vihdoin hiljaisella äänellä. Kultaseni, äitisi vain innostui. Älkäämme paisuttako tätä. Voimme korjata asian yksityisesti. Työnsin kansiota lähemmäksi. Tätä ei voi korjata yksityisesti. Pankki tietää jo. Asiaa tutkitaan. Äidin silmät avautuivat ja väri katosi hänen kasvoiltaan. Teit sen, mitä ilmoitin. Petoksen. Tilit on jäädytetty. Pankilla on allekirjoituksesi, puhelinnumerosi, osoitteesi. Kuulet heistä pian. Seuraava hiljaisuus oli niin paksu, että sen voi maistaa. Jopa ravintolan humina vaimeni, ikään kuin ilma itsekin kuuntelisi. Tulet katumaan tätä, hän sähisi. Tuhoa tämän perheen väärinkäsityksen takia. Ei, äiti, sanoin ja nousin seisomaan. Sinä tuhosit sen sillä hetkellä, kun päätit, että nimeni oli sinulle arvokkaampi kuin rakkauteni. Jätin kahvin maksun pöydälle ja kävelin ulos ennen kuin hän ehti vastata. Ulkona ilma tuoksui sateelta. Istuin autossani pitkään ja tuijotin peilistä näkyvää heijastustani.
Kädet tärisivät, mutta rinnassa tuntui kevyt, melkein ontto olo, sellainen ontto olo, joka voisi täyttyä rauhalla. Sinä iltana Cherry Creek kimalteli purppurana ja hopeisena. Se oli Avery Sweetin 16-vuotissyntymäpäivien suuri ilta. Minua ei ollut kutsuttu, mutta en tarvinnut kutsua. Tiesin jo, miten se päättyisi. Kello 20.45 puhelimeni soi. Tuntematon numero, vastasin. Neiti Reed, terävä naisääni sanoi. Tässä on Lauren Stein, Capital 1, en laillinen edustaja Coloradosta. Soitan ilmoittaakseni, että pankki on eskaloinut petosilmoituksesi. Sisäinen tiimimme on koordinoinut paikallisen lainvalvontaviranomaisen kanssa, tarkistaakseen tämän illan tapahtumat Cherry Creek Eventsissä. Sinun ei tarvitse olla paikalla, mutta halusimme ilmoittaa sinulle asiasta. Kurkkuni kiristyi. Lähetätte poliisin paikalle. Kyllä rouva, se on vakiomenettely. Dokumentoimme ja vahvistamme syytteet. Kiitin häntä, suljin puhelimen ja istuin takaisin. Avoimen ikkunan läpi kuulin heikkoa musiikkia kantautuvan keskustasta. Juhla oli alkamassa. 40 minuuttia myöhemmin puhelimeni värähti jälleen. Viesti Averiltä. Oletko hullu? Poliisi saapui juuri. DJ lopetti soittamisen. Kaikki tuijottavat. Äiti on paniikissa. Sitten toinen viesti. He sanovat hänen nimeään. Pankkityyppi sanoi sinun nimesi. Mitä teit? En vastannut. Minun ei tarvinnut. Samaan aikaan toisella puolella kaupunkia 2 poliisia astui valaistuun juhlasaliin. Ei sireenejä, vain rauhallinen auktoriteetti neonvalojen sumussa. Pankkiiri seurasi perässä, kädessään paksu kansio, joka sisälsi kuitteja ja sopimuksia. Hyvää iltaa, sanoi yksi poliiseista tasaisella äänellä. Olemme täällä tarkistamassa ilmoitusta luottokorttiväärennöksestä, joka liittyy tähän tapahtumaan. Maksut on suoritettu Camilla Reedin nimellä olevalla tilillä. Murina levisi yleisön keskuudessa. Kamerat kohosivat. Äitini jäätyi kakkujen pöydän ääreen, ja väri katosi hänen kasvoiltaan. Tässä on varmasti virhe, hän sanoi äänellä, joka vapisi. Pankkiiri avasi kansion ja luki ääneen. Päähakija, Linda M. Reed, lisäallekirjoittaja ilman valtuutusta. Tapahtumatiedot viittaavat toisen henkilön henkilöllisyyden väärinkäyttöön. Henkäisyjä. Joku kuiskasi. Eikö se ole hänen tyttärensä nimi? Äiti avasi suunsa, mutta ei saanut ääntä ulos. Avery seisoi keskellä lattiaa, silmät kosteina, ja kuiskasi. Äiti, mitä sinä olet tehnyt? Poliisin ääni pysyi neutraalina. Emme pidätä ketään tänä iltana. Tämä on vain dokumentaatiota pankin tapausta varten, mutta meidän on otettava kopiot kuiteista ja henkilöllisyystodistuksista. Seuraavassa hiljaisuudessa ainoa ääni oli kameran salamavalojen välkkyminen. Puolet vieraista kuvasi tilannetta, puolet teeskenteli, ettei nähnyt mitään. Muutamassa minuutissa DJ irrotti laitteensa pistorasiasta. Banneri, jossa luki Avery's Sweet 16, Born to Shine, Avery's Sweet 16, syntynyt loistamaan, roikkui kostean ilman painosta. Huone tyhjeni hitaasti kuiskauksien ja säälin aaltojen myötä. Kun äitini astui ulos, sade oli alkanut sataa pehmeästi ja hellittämättä. Palattuani asuntooni seisoin ikkunan ääressä ja katselin salamointia kaupungin yllä. En hymyillyt, en hurrannut, annoin vain hiljaisuuden ympäröidä minut. Oikeuden ääni, hienovarainen ja ehdoton. Vuosien ajan ajattelin, että hiljaisuus oli heikkouden ääni. Sinä yönä tajusin, että se oli voitto. 3 päivää myöhemmin myrsky oli ohi, mutta tuhot jäivät. Sain sähköpostin Capital 1. Eltä. Petostutkinta oli ratkaistu. Päähakija Linda M. Reed oli myöntänyt luvattoman käytön ja suostunut maksamaan takaisin $8 summasta. 1 lause. Ei anteeksi pyyntöjä, ei draamaa, vain totuus vihdoin paperilla. Uutinen levisi nopeasti. Littletonin kaltaisessa esikaupungissa juorut leviävät oikeudenmukaisuutta nopeammin. Ihmiset kuiskivat ruokakaupan käytävillä ja kirkossa. Oletko kuullut lukemista? Jotain pankista Sweet 16. Averyn juhlavideo 30 sekuntia kaaosta. Poliisi ja epäusko saavuttivat 500 000 katselukertaa ennen kuin hän lukitsi tilinsä. Isäni sai hiljaisen nuhteen työpaikallaan, koska hän oli antanut heidän postinsa ja tiliotteensa mennä yrityksensä osoitteeseen. Kerrankin en tuntenut syyllisyyttä. En vastannut mihinkään heidän viesteistään. En vihasta, vaan uupumuksesta. Olin kyllästynyt selittämään sitä, minkä olisi pitänyt olla itsestään selvää. Täytin FTC, lomakkeet, jäädyin luottotietoni ja suljin kaikki tilit, joita äitini oli koskenut.
Sitten tulostin lopullisen vahvistuskirjeen ja kiinnitin sen seinälleni kehyksessä olevan tutkintotodistukseni ja lukkosepän kuitin viereen, 3 asiakirjaa vierekkäin. Todiste ponnisteluista, todiste suojelusta, todiste vapaudesta. Sinä iltana keitin teetä, avasin ikkunan ja päästin Denverin yöilman virtaamaan sisään. Kaupunki humisi alla, elossa ja välinpitämättömänä. Ensimmäistä kertaa hiljaisuus ei satuttanut. Se paransi. 6 kuukautta myöhemmin syksy laskeutui Denver Streetin kultaisen lehtien päälle. Ilma oli raikas ja anteeksiantava. Olin aloittanut uuden työn Nova Data Labsissa, ympäröimänä ihmisillä, jotka näkivät minut sen perusteella, mitä olin rakentanut, en sen perusteella, mitä voisin antaa. Seinälläni roikkui 3 asiaa: tutkintotodistukseni, uusi työntekijäkorttini ja vanha lukko, jonka olin kerran vaihtanut. Yhdessä ne kertoivat yhden tarinan, kuinka valitsin lopulta itseni. Jos olet koskaan joutunut asettamaan rajan vain voidakseni hengittää uudelleen, et ole yksin. Kerro minulle, mistä katsot, jotta tiedän, kuinka moni meistä lopulta vaihtoi lukot